Mulle ehkä niin kuin, rakkain koulu muissa saattaa olla niin kuin, yläasteelta. Mä silloin tykkäsin tosi paljon, kun me soitettiin bändissä ja päästiin harjoittelemaan sitä. Ja, niin kuin, mä en ole ihan varma, että noudatettiinko silloin kaikkia opetussuunnitelmien perusteita, mutta musta tuntuu, että meillä oli tosi paljon musiikkia. musiikkia silloin, vaikka olin ihan normaalilla luokalla. Ja sieltä on varmaan rakkaimmat muistot, just kun meillä oli niin kuin, sellainen, joku sellainen sijainen, joka oli tosi niin kuin, no, Tyli soitti itse bändissä ja niin osasi opettaa niinku tosi sellaisia moderneja biisejä, vaikka meidän niinku toi oma opettaja, niin se, sen kanssa soitettiin sellaisia perinteisempiä biisejä, mutta sitten tämän kanssa päästiin soittamaan niin tällaista nykymusiikkia, tällaista niinku poppia, niin se ehkä oli niinku kaikista siisteitä silloin, en tiedä. Siitä on jäänyt lämpimät muistot.